Mulla on aina treenit tähän aikaan. 6-7. Joo. Mä menen suihkuun kohta. Itse ja syömään. Mihin sä menet? Mä menen Venaas. Siis mä menen suihkuun, sit mä menen syömään. Tuliko sit takas niinku tässä Artoksen Turusti? Joo, kyllä mä varmaan jossain saatan ehkä tulla tabletilla, mutta en mä Skypeen pääse. Oh fuck, se on pakko tulla Skypeen. Minkä? Mä olin keskittynyt YouTube-videoon, mä katson Red linkkiä. Okay. No kun sä näytätkin Afkaavan, niin mä katson, että mitä tapahtuu. Mä katson se Good Mythical Morning, kun ne testaa. Mitä Kirkland, Saineri plus jotain kaikki muita Gatoradeja ja tommosia. Sitä vitu hauskaa. Sitten kun ne jotain voittaa, niin molemmat oksessa. Tää on aivan eeppisiä ohjelma. Näitä Eliöllä. Näitä Eliöllä. Hallo. Reisitut sanoo, että kaikki on jäätynyt. Arvostuksessa on ihan paikallaan, Jammari on paikallaan. Ja minä olen näköjään paikallaan. Kuuletteko se? Joo, kuullaan. Mä ajattelin, että kun sä oot ihan hiljaa. Tai no sä höpötät kyllä, mutta Arttu on ihan hiljaa. Joo. Mä käyn hakemaan sen teen. Mulla on jano ja on kylmä. Näitä Eliölle trusty. Älä please klikkaa niitä näppäimiä noin kovaa. Kumpi se nyt onkaan? En oo minä. En mä enää pytä näppäimiä. Eikä se kuulu läpi. Tai no kuuluu se lolis, kun mä hakkaan oikein kovaa. Arttuks. Näitä Eliöllä. Keskity nyt koroviin, Arttuks aikoo nyt sen Turusta. Jaa, okei. No niin, mä oon nyt tässä. Mä en ollut eka kerralla, eka pikkuveli oli. Ja milloin mä sen mukaan kahdesti? Mitä pitää nyt mukaan katsoa? Kerpasia. Miten muka? Ei vitus kämmännyt. Ei niin. Et se voi olla noin rentoinen, jos sulla just kämmättiin muka 700 vielä. Arttu, kun sä oot sit, tuu maahan nimeltä Enzo Projects. Mä menen kattoo Arttuks Gaming, milloin saa YouTubessa sitten? Kuka ei skämmää 700 vielä? Taas on... Nyt mä oikeesti raiskaan tän Jonne. Ei mäkin uppaan sen video. Tutorial mitä kannattaa ostaa Growstoresta. Arttu, jos sut skämmättiin 700 VL, niin sä oot nyt köyhempi kuin minä.